retki vielä, mutta teillä on lupa paskoakin kyseinen hemtti sitten, mikä menee tuolla vuoren rinteellä kohti tieuraa tangovitosta. Se on pakko olla IED, ottakaa kauemmaksesta ja Avekki lähti. 01 sai, ei vielä vaikuteta siis. Ei vielä vaikuteta. Ja oliko se IED-tilanne mikä? Para-aikaa puretaan. Kolme, kaksi, yksi. Bandit ilmoita sitten, kun se 01 saa vihdoin liikkeelle. Juu. Ja lähet. Ja Tango 5 markkerista North Eastin vuoren rinteellä havaittu. Ja 01 pyytää lupaa vaikuttaa hemppiin. No kato, sano, ettei vielä vaikuttaa. Ei lupaa vielä vaikuttaa. Kuitti tälle. 01. Odota ihan pieni hetki. Meidän EOD-mies tekee rituaali. Onko se clear? Oi vittu! Se ei ollut clear. Ei ole näin. Tää meni ihan niinku sille sanottu. Lupa toimia. Vittu. Joo, ei siinä mitään ollu. Ykkösellä lupa liikkua. Oi, oi, oi. Ykkönen, kakkonen eteenpäin vaan. Oho. Käsi lippai. Nolla yksi kysyy,